ei pysty viimeistelemään, screeniä tarjoaa Kuijer. Kuijer poppaa. Hieno step through liike. Kaunis viimeistely. Loistavaa tukialan hyödyntämistä avaa Kuijer. Kuijeria vastaan haastamaan Jakupovaa, vielä slippaavalle pelaajalle rullaukseen. Suomella on kättä välissä joka paikassa Kuijer. Tämä on hyökkäysajan umpeutuminen. Tämä umpeutuu, vähän vaarallisen näköinen oli tuo Kuijerin kaatuminen, mutta kaikki hyvin. Näin väistetään jonkin sortin luoti. Kuijer kohti päätyrajaa, pyörähtää takaisin keskustaan, vaikea heitto, ei haittaa! Ava Kuijer! Ero kaventuu 7-4. Kuijer, hieno poikki, ketä syöttä Pirttinen, anna palaa! Ei! Kuijer, hyökkäys levypallo, let's go! Niin, silloin ehdottomasti Suomella on isot mahdollisuudet kamppailla voitostaan, mutta se vaan... Kuijer, Lehtoranta. Kuijerin screen, nyt tuli hyvässä kulmassa, se avaa popin. Kuijer! Kyllä! Ava Kuijer antaa sitä hyvää takaisin! Malashenko ja kaksi pelaajaa Ukrainalta samaan paikkaan. Jakupovaa vähän turhautuu, Malashenko takaa oveen, mutta siellä on Kuijer! Älä mene sinne! Kysymyksen tai huomioon laatu on riittävä, niin saatatte päästä lähetykseen. Tässä vielä tuo Ava Kuijerin poisto. Fantastinen. Lehtoranta, Kuijer haastaa. Tämä on virhe! Tämä on kori! Ava Kuijer heittämänä ohi Uronileen. Helppo lähettää apuja. Tässä vielä tuo Kuijerin upea haasto ja kontakti läpi viimeistely. Ava Kuijer 11. Malashenko viimeistely ontuu. Lehtoranta oli heittotilaa. Pallo ulos. Pounds sisään. Kuijer. Kuijer hypäri ilmaan. Hypäri pohjaan. No hyvä maltti oli kuitenkin. Kohti korirautaa. Nyt puolustettiin niin paremmin tämä tilanne. Hyvä poikkikentän syöttö. Malashenko vastaan Kuijer. Ei toivoakaan, mutta Malashenko. Ei! Levypallo Kuijer. Lehtorannalle tarjoaa Kuijer äänestä skriiniä. Tarjoaa toista. Lehtorantaa saa vaihdon aiheutettua. Kuijer leikkaa. Kuijer viimeistelee. On sitä mieltä, että häntä rikottiin. Erotuomari näki tilanteen toisiin. Kuijer peinttiin, pyörähtää, veivaa, viimeistelee. No niin! Kuijer haastaa. Ja viimeistelee! No niin, Ava Kuijer, näitä lisää! Ja nyt Jurkevicius tuodaankin neljällä virheellä takaisin kentälle. Tämä matchup on nimenomaan se, mitä mielestäni Suomen täytyy nyt hyödyntää. Kuijerilla on kyllä taas aikamoinen matchup etu, mutta palloskriiniä hakataan Lindelotta Lehtorannan toimesta. Lehtorantaa löytää Kuijerin loistavasti! Fantastista!